Suomi oli syksyllä perustamassa tällaista irti hiilestä kansainvälistä koalitiota yhdessä Kanadan ja Iso-Britannian ja muutaman muun maan kanssa. Suomessa on jo linjattu, että kivihiilen käyttö energiantuotannossa loppuu vuoteen 2030 mennessä ja tätä paraikaa aletaan selvitellä täällä työ- ja elinkeinoministeriössä. Nyt olen kuitenkin päättänyt, että samalla kannattaa ilman muuta selvittää nopeampikin vaihtoehto, että hiilen käyttö loppuisi vuonna 2025. Nimittäin ilmastonmuutoksen vastaisilla toimilla on kiire, päästöjä täytyy vähentää nopeasti. No nyt sitten ihan varmasti joku tulee sanomaan, että no kun se on päästökaupan piirissä tuo kaukolämmön ja sähkön tuotanto, niin eihän ne päästöt sillä vähene. Mutta se homma menee sillä tavalla, että mitä useampi EU-maa ja mitä nopeammin päättää, että hiilestä irtaudutaan, niin sen helpompi myös EU-tasolla on tehdä niitä päätöksiä, että päästökaupan puolella päästöjä leikataan aiempaa ripeämmin. Ja tämä keskustelu päästövähennystavoitteiden tiukentamisesta on varmasti lähivuosina edessä maailmanlaajuisesti ja myös EU:n sisällä. Tuo hiilestä irtautuminen voidaan kuitenkin tehdä helpommaksi valtiovallan toimin. Ja senpä takia esitän, että jo ensi vuoden alusta energiaverotusta muutettaisiin sillä tavalla, että maakaasu, joka on päästöiltään noin 60% hiileen verrattuna, olisi edullisempaa käyttää kuin tuo kivihiili. Eli tämän maakaasun kilpailukykyä parannetaan, jotta kaupunkien kaukolämpöyhtiöillä on helpompaa tuo hiilen käytön vähentäminen. Sitten pidemmällä sihdillä. Tietysti kestävällä tavalla hiili voidaan korvata esimerkiksi maalämpöä enemmän hyödyntämällä, teollisuuden hukkalämpöjä hyödyntämällä, erilaisia biomassoja käyttämällä, siis puuta eri muodoissa ja myös biokaasulla. Ja näitä kaikkia tullaan tarvitsemaan, mitä yhtä patenttiratkaisua hiilen korvaamiseksi ei ole. Hiilen käytön lopettaminen on kuitenkin mahdollista myös suurissa kaupungeissa. Esimerkiksi Tukholmassa enää 10% kaukolämmöstä tuotetaan fossiilisilla, kun se meillä Helsingissä on valitettavasti edelleen 90%. Eli työsarkaa tässä riittää, siksi tarvitaan nopeita toimia.